ei mitään. Mulla on pelkkää pippurisreittä ja optimandi. Kato nyt tätä äijää. Niin kuin varustautunut ollenkaan tähän tehtävään. Mitä PVD tarkoittaa? Personal Defense Weapon. Se on markkinointitermi. Sanotaan niin. Tuliko bugi? Mä oisin ottanut 2 sieltiä. Mitä ihmettä? Jaa, no. Mulla on pepper spray ja optimandi. Ja koska tää on arvottu, niin tietysti tää painoraja menee nyt yli mulla. Okei, täytyy lähteä sitten ilman panssaria, kun ei muuten mahdu mukaan. Mä haluan noin 6-9 bängiä nimenomaan. Mulla on taas kilpi kerrankin. Sulla on jotain suojaa sentään. No mullakin on kilpi. Mulla on level 2 body armor. Vähän niin kuin T-paidoissa mennään. Tohtori! Mitä ihmettä? Mikin alasta? Partiovarustuksessa. Tee päälle sinne. Tämä onkin niin outoa, kun tässä pelissä harvoin näkee tällaista. Kuule, sä vilustut tässä säässä tommosella varustuksessa. Ihan isot hauviksi tää jälkeen. Salilaihin käyt. Tää ei saa tiiri... No, mun pitää sitä ampua sen. Onks se edes semmonen, mistä pääsee? Locked door. Se niinku... Ammu sitä siihen kahva yläpuolelle vai? Mä pystyn tiirikoimaan. Saat sä tiirikoida, joo. Oliks sulla breaching ammukset? Ai hittu, mulla on enää 3 breaching ammusta. Ramillakin oli 9 bangia. Joo. Mulla on 3 kaasua ja sit mä ammun näitä patukoita tästä. Onks ne pelkkiä patukoita? Joo. Jes, tohtori. Ei mitään. Mulla on pelkkää pippurisreittä ja optimandi. Kato nyt tätä äijää. Niin kuin varustautunut ollenkaan tähän tehtävään. No on mulla aseet kyllä. No hyvä, joo, ase sulla sen päivän. Ne on muuten hauviksi täysin identtiset. Olette käynyt samalla salilla, täysin samalla. Sama reeni on varmaan. Jep. Mutta, jos mä avaan oven ja katsotaan alkaa ampumaan mua. Ja, no, Rami, itseasiassa, tulkaa, menkää sinne suojaan sinne. Antsu meidän vaan kanssa suojaan, niin Rami tuu mun taakse. Joo, on. Niin ota valmiiksi 9 bangi. Ja, tulta. Jos se alkaa ampua mua, niin heitä sinne 9 bangi. Jos mä oon sun takana, niin se ampuu myös samalla minua. Niin, mutta oot siinä, kato, älä silleen kurkista vaan. Oh, okei. Okay. Sen verran, kun se on tuolla suoraan edessä siis. No peeking. Mä vaan oven. Okei, se on epäilty. Heitä vaan. Menit taakse. Ja sitten Antsu meen vaikka sisään. 2 antautuvat. Mä vahdin tuolla... saanko mä ottaa tuolla taustalla ovi vahdikosta? Ota kiinni. Objective completed. Niitä oli jotain aika monta tyyppiä, mitä meidän täytyy saada kiinni. Niin, elikkä ne objektiivit kuulukin. Joo, tää saattaa olla Stenskovin mappi. Ai joo, mulla on Optivandi kanssa sitten. Niin, meillä on Optivandi-tiimi taas. Mullakin on. Tää on kyllä mahtava tää pinkki uniform. Oh. Okei, nyt se on auki. Rautanove. Oho. Se on kehittynyt SWAT-officeri, se on oppinut auttaan oveen. Se aina unohtaa, että se on tässä modissa mahdollista. Ja sitten tehdään toinen taktinen temppu. Tän oven saa myös rautettua sisäpuolelle. Siellä on joku. Tehdään tästä koulutussession nyt sitten. Joo, edetkää vaan sisään. Tai tässä tapauksessa ulos. Ovi oikealla. Joo, nää. Kiitos, mulla ei oo lamppuu. Mä otan epäilykin. Joo, mä palaisin.
Kuule sit saatana Gordon Luigi Ranchi. Gordon Blee. Kun sillä oli semmonen niin, ja se rupes puhumaan kaikkea. Joo. No ei se mitään mene. Eli mä menen Kilven kanssa eteen. Antsu ja Antsu tulee Flippenin kanssa mun perässä. Itse asiassa tuolla... Edessä on se räjähde kaatuneena. Mitä? Te edessä on räjähde kaatuneena. Missä? Siinä tota oven edessä. Ah. Ei oo mun ruudulla. Ah, mun ruudulla on tuossa punaisen oven edessä on räjähde. Ai niin, tässä mun ihan oven ruudu. Edessä. Joo, sä niinku työnnät sitä nyt henkisen. No, mun ruudulla ne on tässä kuulossa. Mikä nää mitään tossa lattiossa? Okei, en nää mitään. Mä voin ampua sitä ja katsotaan mitä tapahtuu. Mieluummin ei. Tulkaa Flippeni ja Antsu mun perää. Ja tohtori... haluatko tohtori tulla mukaan vai haluatko edes suojaamaan tota yläkertaa? Mä voisin tulla mukaan. Joo. Kerran, niin, kun sitä eletään. Niin, jos Rami suojaa vaikka sillä välin, niin tota... Mennään, edetään tästä vaan sisään ja... Katsotaan, mitä tulee. Musiikki on ainakin hyvin tehty. Tuolla on ylhäällä joku. Siviile. Me vaan Antsu eteenpäin. Me Antsu ottaan toi siviili kiinni. Tohtori mä Antsun perään. Rami tuu vaan kanssa tänne. Pääturvaa. Juoksee. Tosi rupes juoksee. Mitä tehdä? Älkää ampuko sitä. Ylhäällä on ylhäällä porukkaa. Okei. Okay. Missä suunta? Tuohon missä pääs osoitan, jos okay. Näet. Joo. Mä osoitan tota sinne. Se on jossain siellä. Jos on tossa niinku nyt mä tuun jotain suoraan. Joo, mä näen sniperilla. Mä näen sniperilla. Se, paitsi et se ei anna mun ampua. Ei kun anta. Mä hoidin sen sniperilla. Noni. Mä en oo varmaa, että onko se tyyppi muuten liikkumusta tuolta ylhäältä. Eikö niin sä hoidin sen sniperilla? Mä hoidin sen joo. Eli tota... Mä avaan oven niin edetään. Tulkaa vaan itseasiassa tohtori Antsu kanssa tänne. Okay. Tämä on oikein kulma on semmonen. Mä tarkistan optibandilla tää kulma. Tyhjä. Vasen käytetä tyhjä. Ulkona ei näy liikettä. Taka Antsu ja tohtori menkää tonne vasemmalle kulmalle. Typpeni ja rannalle. Tässä on ovi minkä ohi mentiin. Tää on niinku hissi. Joo. Joo. Au, se aukee. Odota toimisto. Halutaanko ottaa riski ja mennä hissiin? Tarvitsen mennä hissiin. Oottakaa ihan hetki. Joo, tää tosiaan ei oo muuta kuin tää hissi. Okei. Okay. Joo. Ei mennä vielä sinne se. Koitetaan hoitaa tää kerros vaikka. Ulos. Täällä on muuten sitten noita kasvuleja. Mulla on Optivandi sitten kanssa. Kattokaa onko siellä kattokaa Optivandilla onko siellä kasvuleja siellä tai mitä siellä on siellä. Antsu älä vaikka siellä. Siellä onkin ihminen. Joo, älä vielä. Okei, elikkä isompi tila avautuu. Siellä on yksi uhri vastakkaisella seinällä. En näe epäiltyä. Okay. Oliks Jansun näkemä siviili? Siviili verilammikossa. Joo, just sellainen. Pistänkö Ramin kanssa kaasu? Mulla on kaasunaamari. Joo, te voitte mennä kaasulla. Me lähdetään eteneen samaan aikaan, eli me edetään tältä oikealta puolelta ja edetkää te sitten vasemmalta. Niin tota, heti kun ootte valmiina, mä lasken kolmeen, niin sitten lähdetään toteuttamaan. Jos kaikki valmiina, niin... 1, 2. Kolme. Mitä tapahtuu? Mä raportoin. Joku ilmoitti sen. Joo.
Totti. Aittaa tuo oikealla. Annetaan toi juosta. Ottakaa vaan Antsu ja tohtori toi... toi tota kiinni. Toi pohjan. Tohtori, älä tee mitä, mä katon vielä vähän tota... loppupihaa. Te vaan juoksit tota edestä. Missä meni? Se tota meni tonne... Okei, tohtori, mä tuun sinne. Huoneen, punaisen huoneen tota... tänne tuu, kun jatketaan kattomassa, katsotaan piha. Eli sit jos katsotaan... pihassa rannin, ei ollut mitään, mä katsoin pihan läpi. Okei, palatkaa niin vaan. Sä näet sen. Tohtori takas tänne. Joo. Piha on muuten turvallinen. Joo, palatkaa vaan tänne takas. Mut täällä on panttivanki. Se on kiinni otettu, okei. Niin, se on kiinni otettu, niin. Etenimme tänne halliin, missä on... missä oli? Joo. Oliks tuolla... oliks toi vihollinen? Tässä, tässä tota... se on... täällä ikkunan takana. Se oli Rami. Se oli Rami. Eli sä näit Flippen, mihin se meni? Se on tossa toi, joka makaa tossa ruumiin. Ää, niin sä ammut sen. Joo, se on pistoli vaan. Police, put your hands up! Portaat ylös. Okei. Onks täällä portaissakin tää? Ei oo. Joo, tota... vedetkää vaan sinne ylös, mä pystyn tukemaan tätä sniperilla. Jos tää menee oikein sen kerroksen. Varasto, varasto vasemmalle, oviaukko. Ja tässä on tää kerros. Täällä on toinen yläkerros kans. Ylävarasto siis. Tossa joo, on tää menee tämmösti. Exitti suoraan edessä. Joo. Rami, päästä kattoon tuon oven oikealla optivankilla. Tohtori suojaa Rami ja Flippen ja Antsu suojatkaan. Sekä vasemmalle että oikealle jatkuva huone. En näe. Ei näy ketään. Talk, this is entry team. Checking out the laundry lab now. Copy that. Completed. Täällä on vielä aseistautuneita epäätyjä. Tuostatko vielä? Rami, mitä siellä oli? Peitteinen jatkuu vasemmalle ja oikealle. Hetkeks on? Ovi avautu, epäyty, tulee kohti. Okay. Oh, mitä? Mä sanoin sinne monesti, että pysäät. Tämä on Amerikka. Miten? Mistä? Perinen toimisto. Hei, tuolla on porukkaa lisää, täällä on porukkaa lisää. Yksi epäyty on ollut. Mä vetäydyn plaksi, kun mulla ei oikein ole kunnon. Menkää kaikki, jolla on kunnon aseet, niin eteen mä voidaan takia. Mä menen, tuolla on yksi tuolla. Meni ulos, meni ulos. Älkää edetty siitä huoneesta mihinkään, niin pitäkää vaan asema. Tuolla on aseen kanssa joku. Älä mene siihen tielle. Minä vai? Ei Flippen. Tiputin sniperilla yhden. Laita nyt tuon huoneen, vieressä huoneen ovenkin, et sieltä ihan olen vieressä huoneessa, otan siviilin vankiksi. Okei, mä avaan oven sen. Mä käyn katsomassa täällä. Siellä on, tohtori, älä siellä on, voi laaseista. Joo, siellä on. Jaas on antautunut. Okei, kato ettei mun kippuun tuu ketään, mä otan sen kiinni. Mä oon teidän perässä. Tuuks sinne ulos teidän jakaa? Tulkaa vaan kaikki tänne sisälle tänne. Tähän portaikkoon, mistä tultiin tänne yläkertaan, niin kuin kannataan tässä. Joo, mä tuun tohtorinkaan. Tai mikä tää on, tää tämmönen toimisto. Täällä meillä on... Toimisto. Siellä on... Mut kun tää sanoo, että meillä on report... oli evidenssi... ei kun evidenssiä puuttuu yks. Joo, varmaan tää. Kolme autotunut. Police on your knees. Niin nyt taas editää vai?
Oota ihan. Ah, onko se toinen halli ja? Se oli se ihan ensimmäinen halli. Aa. Siellä oli semmoinen pieni toimisto. Niin, asistettuja henkilö. Okei, okay, selvä. No, hyvät pisteet kyllä. Joo. No mitä olitte tästä random equipment haasteesta mieltä? Oli hauska. Joo, olihan se ihan kiva. Uudelleenkin. Joo, jännä mennä rampona. Pelkkä. Epaitaa lasit. Joo.